Terve taas! Heti perään uusi Pokemon-korttien avausvideo. Eka ilmoitusasia. Mä tuun heti ottaa tän koodin tästä, jolla saa online pakan, jossa on tää Huupa X nettiin. Joten teidän ei edes kannata yrittää ottaa sitä koodia. Nyt putos sakset. Joo. Tää Huupa X. Tini. Mä ajattelin nyt avata vähän uudemman tinin, eli metalliboksin. Ilmestyi mun mielestä vasta tässä kuussa, eli tää on vielä aika uusi. Tää on yksi Powers Beyond sarjan näistä tineistä. Mä tuun ne muutkin avaamaan, ellei yhtäkkiä vaikka ne myydä loppuun. Ensi kuussa Latios ja sitten joulukuussa vielä Rayquaza. Eli tässä on siis koodikortti, jonka mä otan heti. Sitten täällä on 4 boosteria, 2 Ancient Origins, Roaring Skies ja Primal Clash. Nämä on ensimmäiset Ancient Origins boosterit, mitkä mä oon ikinä saanut. Mä en oo ikinä ostanut mitään Ancient Origins kama ennen tätä. Ja sitten, minkä takia mä aloitan Huupasta, on se, että jos joku loppuu, niin mä epäilen tätä Huupaa, koska tää on niin hyvä tän kyvyn takia. Scoundrel Ring. Kun tää pelataan, niin kädestä penkille, mä oon etsiä mun pakasta 3 mitä tahansa X-korttia, paitsi Huupa X:iä, ja laittaa ne mun käteen. Eli tällä voisi niinku suoraan ottaa 2 jotain hyvää X:iä. Ja sitten vielä toiselle niinku Mega X-kehitysmuodon, eli tää on aika hyvä. Tällä on ihan ok liike. Joo. Mutta mennään näihin boostereihin. Mä säästän nää Ancient Originsit vikaks. Joten, ja no, aloitetaan taas tästä vanhimmasta ja mennään, edetään uudempiin. Okei, ekana on siis Primal Clash boosteri. Mitä mä toivoisin saavan tästä Primal Clashista? No, mä oon ostanut näitä monta kymmentä, joten mulla ei enää oo mitään oikein kortteja, mitä mä tästä toivoisin. Ois sitä aina ihan kiva saada jotain hyviä. Oho, tossa on koodikortti. Sitten, no niin, ensimmäinen kortti on Nidorina. Sitten Silent Lab. Repeat Ball. Tentacool. Corpies, Dynamo, Weedle, Parpoach, sitten holona on Silent Lab ja eka harvinaisuus on Manectric Holo. Yes, holo. Mä toivoisin, että saatais jotain muitakin hyviä, niinku viimeksi tuli vaan yksi holo, mua vähän ärsyttää se. No, se oli eka näiden Pokemon-korttien avausvideoita. Ihan ok, mutta tällä kertaa olisi kiva saada jotain muutakin kuin yksi holo. Enkä mä nyt tarkoita, että mä haluan 2 holoa. Tai ne tiedä. Olisi kiva saada joku eksi tai semmonen joku hyvä. Toivottavasti Huupa olisi parempi kuin se toinen. Tästä Roaring Skiesistä mä toivoisin Double Dragon Energyn tai Mega Turbon. Ne olisi kivoja kortteja. Tossa on koodikortti. No niin, ja mä. No niin. Wildlands. Shellgun. Megaturbo, yes! Mä sain tän. Kuten olette huomannut, mä en mitään älyttömiä kaikkia maailman suurimpia eksejä oo toivonut, vaan nämä täytyy pienempiä sen takia, että näitä on mahdollisempi saadakin. No jee, mä sain Megaturbon. Mutta on aina kiva, jos saa niitä eksejä. Että kyllä mä niitä varmaan enemmän haluaisin. Mutta no, ihan sama. Shapet. Togepi, Ninkada, Dunsprice, Tropius ja harvinainen on Togekiss. Okei, ihan ok, mulla ei ollut tota, niinku ei monia muitakaan. Sitten nää viimeiseksi on nää 2 Ancient Origins boosteria. Tää on Huupa tini, joten jätetään Huupa viimeiseksi. Se voi näyttää sitten meille, onko siitä mihinkään. Otetaan eka tää Mega Tyranitar boosteri.
Mä toivoisin Ancient Originsilta tota Forest of Giant Plants -korttia. Se olisi kiva. Tai Lucky Helmettiä, sekin olisi ihan kiva. Mä taisin nähdä jotain kiiltoja, mutta se on varmaan taas jotain surkeita niinku viime osassa. Koodikortti. Olisi kyllä kiva saada jotain hyvääkin. Dangerous Energy. Mä en tiedä, että tämänkin voi saada, koska mä en ole ennen avannut. Tää oli myös kiva. Mä tykkään pimeyskorteista, joten toi on erittäin kiva. Porygon 2, Rotom, Meowth. Mennään nopeammin. Tämä Spinarak, Porygon, Unown, jee, tää Unown, tää on kiva. Veldum, Kirlion Hollow ja harvinainen on Porygon Jet. Niin, siinä se näitte. Mä näin taas väärin. Tämä oli varmaan vaan Dangerous Energy. Tai sitten, mä en tiedä mitä mä näin. Ja sitten jos mä näin kiiltävää, niin se oli varmaan toi Kirlia. Se on kiva, kun joka paketti tulee tämmönen hauska holo. Niissä on myös aika helppo joskus saada harvinaisuuksia. Mä näin tän, kun mä näin mustaa reunaa. Siis tän mä näin silloin. Tässä on siis viimeinen koodikortti, viimeinen boosteri. Tulis tästä nyt jotain kivaa, ei taas vaan yksi holo. Sitten mulla on hirveen huono tuuri. Näytän nyt, tämä on huupa boosteri. Haluan nähdä, että huupalla jotain voimia. Gloom, Sceptile, Spirit Link, Flareon, Persian, Eevee, Cottony, Baltoi, Wooper, Level Ball on holo, ja nyt jotain, ei, vaan Golurk, normaali rare, no tämmönen hauska, mä en tiedä mikä tää muoto on, mutta okei, joten, mitäs hyviä kortteja saatiin tällä kertaa? Aika lailla samanlainen tuuri kuin viime kerralla saatiin. Holo, Manectric ja Hoopa X. Taas vaan tää promokortti ja sitten yksi holo. Seuraavassa osassa mun on pakko saada jotain parempaa tai sitten mä oikeesti suutun. Joo, mut se on tällä kertaa moro ja pian mä tuun avaan sen Hoopa-dekin netissä.